Ja kun hetki tuli, asettui hän aterialle ja apostolit hänen kanssansa. Ja hän sanoi heille, minä olen halajamalla halunnut syödä tämän pääsiäislampaan teidän kanssanne ennen kuin minä kärsin. Sillä minä sanon teille, etten minä sitä enää syö ennen kuin sen täyttymys tapahtuu Jumalan valtakunnassa. Ja hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa tämä ja jakaa keskenänne, sillä minä sanon teille, tästä edes minä en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Hän otti leivän, kiitti, mursi ja antoi heille ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka teidän edestänne vuodatetaan. Mutta katso, minun kavaltajani käsi on minun kanssani pöydällä. Sillä ihmisen poika tosin menee pois niin kuin säädetty on, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta hänet kavalletaan. Ja he rupesivat keskenänsä kyselemään, kuka heistä mahtoi olla se, joka oli tämän tekevä. So Jesus is preparing them for his own death. Jotenka Jeesus tässä valmistelee heitä hänen omaan kuolemaansa varten. And he's saying that this the wine that they're drinking is a type of his blood. Ja sitten hän sanoo siinä, että tämä viini, jota he juovat, niin se on nyt kuva sitä hänen verestään. And the bread that they're eating is a type of his body. Ja sitten se leipä, jota he syövät, niin se on ikään kuin hänen ruumista. And so it's looking back to the Passover from Exodus. Ja niin hän katsoo sinne taaksepäin sinne toiseen Mooseksen kirjaan. But it's also looking forward to the fulfillment of the completion of God's promise to his people. Mutta myöskin katselee eteenpäin sen täyttymykseen, joka hänen kansansa varten on. And that's where we live this morning. Ja se on se, missä me tänä aamuna nyt elämme. We live between the first and the second comings of Jesus Christ. Me elämme Jeesuksen ensimmäisen ja toisen tulemuksen välissä. As we partake of these elements this morning. Ja kun me otamme osaa näihin asioihin tänä aamuna. We
understand that they represent the death of Jesus. Niin me ymmärrämme, että ne edustavat Jeesuksen kuolemaa. And the resurrection of Jesus. Ja Jeesuksen ylösnousemusta. But we also realize that we still haven't entered into the fullness of what Christ has offered to us as his people. Ja sitten me myöskin tajuamme sen, että me emme vielä ole tulleet siihen täydellisyyteen, minkä Jeesus on meitä valtiin valmistanut. Either individually or corporately. Ihan siis näin yksilöinä tai sitten yhteisönä. And so there is a celebration of realizing that the work of Christ is finished. Ja nyt on juhla siitä, että Jeesuksen tai Kristuksen työ on täytetty. When Jesus hung on the cross, kun Jeesus riippui ristillä, and he said it is finished. Ja kun hän sanoi siellä, että se on täytetty. He wasn't just saying, "Wow, I'm sure glad that's over." Ja hän ei vaan siinä sanonut, että no niin, nyt täytyy olla tyytyväinen siihen, että se on ohi. I say that sometimes. Joskus sanon itse näin. I think the people that have been organizing this conference. Musta tuntuu, että ihmiset, jotka näitä konferensseja järjestää, niin. Including my friend Kimmo, who has set up all the sound equipment. Kimmo, joka tuossa on äänet laittanut pystyyn. Tonight at the end of the day, he's gonna go, "Boy, I'm sure glad that's over." Ja sitten illalla varmaan sanoa, että hyllä helpottaa, nyt se on ohi. That isn't what Jesus was saying. Ei näin Jeesus sanonut. Jesus was saying everything that needed to be done for our salvation. Jeesus sanoi, että kaikki mitä piti tehdä, että meidän pelastuksemme. For our healing. Ja meidän parantumiseksemme. For our reconciliation. Ja meidän sovitukseksi. For our eternal existence. Ja meidän ihan kaikkisen olemassaolon. The price has been paid. Niin koko se hinta on maksettu. The work is complete. Ja nyt se työ on kokonaan tehty. Jesus's work is perfect, it's finished. Jeesuksen työ on ihan täydellinen ja se on kokonaan ohi. But it still is being worked out in my life and in your life. Mut silti sitä työtä tehdään minun elämässäni ja sinun elämässäsi. And it's interesting if you look at Luke 22 verse 24. Ja onkin mielenkiintoista, että katsot Luukkaan 22 ja jakeita 24. What does it say? Ja mitä siellä sanotaan? A dispute arose between them as to who was the greatest. Ja sitten siinä alkoi kina heidän kesken siellä, että kuka heistä on suurin. Wow, are we human or what? Ollaanko me ihmisiä vai mitä? Well, you know those Jews, they're like that, right? Joo, tehän tiedätte, ne juutalaiset on sellaisia. Finnish people aren't like that at all. Suomalaisethan ei ollenkaan sellaisia. Americans are not like that. No, eihän amerikkalaiset ole ollenkaan sellaisia. People from Uganda or Malawi, they're not like that. Eihän Ugandasta tai Malavista koskaan tule tommosia ihmisiä. I mean, here Jesus is just explaining all this stuff to his disciples. Tässä Jeesus just tarkkaan selittää opetuslapsille koko tämän jutun. He's talking about his shed blood and his broken body. Ja siellä hän omasta vuodatetusta verestään ja murretusta ruumistaan puhuu. And we're saying my dad's bigger than your dad. Ja sitten toiset siellä sanoo, että mun isi on isompi kuin sun. Who's going to be the top dog here? Kukas meistä täällä on nyt paras koira? And so then if we jump to John chapter 13. Ja sitten jos me hypätään Johannes 14. And this is the really hard part, moving part. Ja tämä on tämä tosi kova paikka tässä. Is to see how Jesus resolves their conflict. Ja tässä nähdään, kuinka Jeesus sitten käsittelee tämän heidän välisen konfliktin. They don't have to go sit in the corner for a while. Ei tarvi nyt lähteä istua tuonne nurkkaan vähäksi aikaa. They don't have to write 100 times, "I will not be the greatest, I will not be the greatest, I will not be the greatest." Kirjoittaa 100 kertaa paperille, että minusta ei tule suurin, minä en ole suurin, minä en ole suurin. But what Jesus does is he literally takes off his robe. Ja hän kirjaimellisesti hän ottaa oman viittansa yltään. And he takes a towel. Ja hän ottaa pyyhkeen. And he has the disciples sitting in front of him. Ja siellä hänellä on opetuslapsensa ja he istuvat hänen edessään. And he takes a basin of water. Ja sitten hän ottaa vesiastian. And he gets on his knees and begins to wash their feet. Ja sitten hän menee polvistuu siihen, alkaa pestä näiden opetuslastensa jalkoja. Wilson, come over here this morning. Wilson, tule tänne nyt tänä aamuna. It's my brother from Africa. Tässä on veljeni Afrikasta. And Jesus, he takes off. He says, "I'm taking off your sandals." Ja sitten hän ottaa sanoa ja ottaa siellä, nyt otan sinun sandaalisi ja sitten. And I'm washing your feet. Ja sit nyt minä pesen sinun jalkasi. It's not the way. It's like McDonald said this morning, we have wars and we have political conventions and studies. Ei tämä nyt ole kyse siitä, niin kuin toi veli sanoi, että meillä on sotia ja meillä on poliittista kamppailua. The way Jesus resolves the conflicts of the world. Näin Jeesus tämän maailman konfliktit ratkaisee. Is by allowing his body to be bread. Ja se on sen kautta, että hän salli oman ruumiinsa tulla leiväksi. And his blood to be drink. Ja että hänen verensä juodaan.
And he becomes the lowest person. Ja hänestä tulee alhaisin ihminen. He says, "You call me Lord and you call me Master." Te olette kutsuneet minua herraksi ja opettajaksi. And that's who I am. Niin sehän minä olenkin. But he said, "If I am your Lord and your Master." Mutta sitten hän sanoi, että jos minä olen teidän herranne. And I have done this for you. Ja minä olen tämän tehnyt teille. How much more ought you to do it for one another? Niin kuinka enemmän, paljon enemmän teidän tulee tehdä se toinen toisillenne. We've talked about the power, the presence and the power of the Holy. I don't have any water, brother, or a towel. Nyt ei ole vettä eikä pyyheliinoja. We'll do it back home, okay? Ja sit siellä kotona voidaan sitten jatkaa. I love you, my friend. Ja nyt väli rakastan sinua. But you get the message, don't you? Ymmärrätkö nyt tämän sanoman? We've talked about the power of the Holy Spirit. Me puhumme tässä Pyhän Hengen voimasta. And we got really wild and raised our ja arms. Ja kun me puhutaan siitä, niin me villiinnymme ja me tässä huidomme. And there is enormous power in the body of Jesus Christ. Ja Jeesuksen Kristuksen tässä ruumiissa siinä onkin paljon voimaa. We talked about the lordship of Jesus Christ last night. Me puhumme eilen tässä Jeesuksen Kristuksen herraudesta. And that's who he is. Ja sehän hän onkin. But we're not taking up crosses and swords and going on crusades again. Mutta emme me ota jotain ristiä. Ja miekkoja ja lähde jonnekin ristiretkille. But we're crawling on our knees. Vaan me kuljemme polvillamme. To our enemies. Meidän vihollistemme luokse. A couple of weeks ago we were reading about the famine that was in Samaria. Ja joitain viikkoja sitten me luimme nälänhädästä, joka oli Samariassa. And one of the prophets came and told the king, he said, "Listen, by this time tomorrow a bag of grain is going to sell for this cheap price." Ja sitten sieltä tulee profeetta kuninkaan luokse, ja huomenna niin säkki viljaa, niin se on tosi edullista. You remember outside the city of Samaria were these four lepers. Ja siellä muistatte, siellä Samariassa kaupungin ulkopuolella siellä oli nämä neljä pitalista. You know, lepers are not too popular. No, nämä pitalliset, ne ei pitää suosittuja ihmisiä. They had to keep their faces covered. He piti pitää kasvonsa peitettynä. And everywhere they went, they had to say unclean, unclean, unclean. Ja joka paikkaan, mihin menivät, heidän piti huutaa, että epäpuhdas. But God used the lepers. Mutta Jumala käytti näitä spitaalisia. To provide for his people. Ja toimittaakseen kansallensa. To bring deliverance to his people. Tuoda omille ihmisille vapautukseen. And they're sitting outside the camp and they're thinking, "Well, okay, the enemy is over there." Ja siellä he istuvat sen leirin ulkopuolella ja miettivät, jaha, vihollinen on tuolla. We don't have any food here. There's no food in the city. Ja meillä ei ole ruokaa täällä eikä kaupungissa ruokaa. And we can't go in the city because we're lepers. Ja emme voi mennä, meillä on lepratautisia, me emme voi mennä kaupunkiin. Well, maybe let's go to the enemy. No, mennään nyt tonne vihollisen leiriin. Let's go to the enemy. Mennään tonne vihollisen luokse. Maybe we'll die. Maybe they'll feed us before they kill us. Ehkä ne jopa antaa meille ruokaa ennen kuin tappavat meidät. At least we'll die with a full stomach. Ja ainakin sit kuollaan täydellä vatsalla. But as they started toward the enemy. Ja sitten kun he lähtivät kohti sitä vihollista siellä. God caused their footsteps to sound like a whole army. Ja sitten Jumala aiheutti sen, että niinku he askeleensa tuli niinku koko armeijan ääneksi. And when they got there, everybody was gone. Ja kun he tulivat sinne, niin kaikki olivat lähteneet. Everybody was the army was gone. Koko armeija oli häipynyt. And here's all this food and all this provision. Ja siellä on kaikki tämä ruoka ja kaikki tavarat. And so they started hauling it off into the Finnish forest, you know, and hiding it. Ja sitten he alkavat siellä niinku suomalaiseen metsään, niin äkkiä kiireesti kiikuttaa sitä piilo. We can't do that. Ja sitten he ajattelevat, no mut eihän me nyt näin voida tehdä. You know, that's not right. Eihän tämä ole oikein. So they went back to the city. Ja niin he lähtivät takaisin kaupunkiin Samaria. God. And I'm just going to leave it there, but you see, just like I did with Wilson right now. Ja juuri nyt sen niin kuin äsken niin kuin Wilsonin kanssa tein tuossa. Wherever I have an opportunity to get on my knees in front of people and say I'm sorry. Ja missä tahansa mulla on mahdollisuus polvistua ihmisen eteen ja sanoa, että olen pahoillani. My nation, America. Minun kansakuntani Amerikka. Is the gorilla in the world. Ja niin se on kuin gorilla tässä maailmassa. We're not just the gorilla in the room, we're the gorilla in the world. Ei me ole vain gorilla jossain huoneessa, vaan koko maailmassa. If America gets a cold, the world gets pneumonia. If America gets a cold, the world gets pneumonia. Joo, jos Amerikka sairastuu flunssaan, niin koko maailma saa keuhkokuume. And I'm proud to be an American. Ja mä oon ylpeä siitä, että voin olla amerikkalainen. But I also know that we've done a lot of really dumb and
you know, mutta tiedän myöskin, että me olemme tehneet tälle maailmalle myöskin monia hyvin huonoja, pahoja asioita. And there are times that I just have to get on my knees and say, would you please forgive us? Ja on aika, jolloin minun täytyy mennä polvilleni ja sanoa, että voit antaa anteeksi. Father, forgive them, for they know not what they do. Isä, anna heille anteeksi, koska he eivät tiedä, mitä he tekevät. Through our pride and through our exercise of power. Ja meidän ylpeytemme ja voimankäytön kautta. I think the Lord just wants to change our attitude as we go from this place today. Ja musta tuntuu, että Herra haluaa, että oikein meidän asenteemme muuttuu, kun me lähdemme tästä paikasta. We want to exercise the fullness and the power of the Holy Spirit. Me haluamme käyttää Pyhän Hengen voiman täyteyttä. But we want to do it on our knees. Mutta we want to do it on our knees. Mutta me haluamme tehdä sen polvillamme. We want to do it with a servant heart. Ja me haluamme tehdä sen palvelevalla sydämen asenteella. A servant is not greater than his master. Ja palvelija ei ole herraansa parempi. Jesus said, if I'm your Lord and your master and I've done these things for you. Ja Jeesus sanoi, että jos minä olen teidän herranne ja olen tehnyt tämän teille. How much should you do it for one another? Niin kuinka paljon enemmän teidän tulisi toisillenne se tehdä? The gospel is all about service. Ja koko evankeliumi, siinä on kysymys palvelemisesta. It's taking the lowest place. Se tarkoittaa sitä, että otetaan se alhaisin paikka. It's considering others more important than ourselves. Ja se tarkoittaa sitä, että me ajattelemme, että toiset ovat tärkeämpiä kuin itse olemme. There is something very special happening in this place. Tässä paikassa on tässä tapahtumassa jotain hyvin erityistä. I just feel like a fuse has been lit. Ja musta tuntuu aivan niin kuin sellainen sulake olisi päästetty. And there's this powerful explosion that's getting ready to take place. Ja on aivan niin kuin semmoinen suuri räjähdys, joka on pian tapahtumassa. God wants to use you to bring transformation to your to wherever you go. Jumala haluaa käyttää sinua ja teitä tuodakseen muutoksen siellä mihin tahansa te menette. I believe that. Mä uskon siihen. But it's not through this big cross and this big sword. Mutta se ei tapahdu tämän suuren ristin ja suuren miekan kautta. But it's the way that Jesus does it here. Vaan se tapahtuu sen kautta, miten Jeesus sen täällä tekee. And so that's kind of my message to close out this time. Ja tää on mun sanani, jolla nyt haluan sulkea tän aamun. Why don't you swing down chariots the band, let me ride. Swing down chariots the band, let me ride. Rock me Lord, calm and easy. I've got a home on the other side. Why don't you swing down chariots the band, let me ride. Swing down chariots the band, let me ride. Rock me Lord. Swing, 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 swing